No niin, aloitetaanpas. Tosiaan, tervetuloa tähän webinaariin meillä on täällä ELY-keskukselta on Pirkko Melville ja Kaius Forsberg ja meiltä Luotetut Oy:stä on Toivakan Marko ja minä Poriströmin Joni. Ja muutama sana luotetuista tähän alkuun, eli meillähän on niin monta kokenutta ammattilaista tässä Luotetut Oy:ssä ja me sitä ajateltiin, että tämmöisellä isommalla porukalla pystytään paremmin auttamaan kuin yksittäisenä konsultteina, eli saadaan niin kuin enemmän voimavaraa siihen yritysten auttamiseen ja ollaan monenlaisissa asioissa autettu yrityksiä haasteissa ja sitten taas mahdollisuuksissa. No sitten kun me kokoonnuttiin yhteen, niin mietittiin, että missä me voitaisiin auttaa, missä olisi eniten niin kuin vaikuttavuutta ja meillä myöskin mielenkiintoa totta kai. Niin todettiin, että tämmöinen niin kuin Mittelstand-yritykset on se, jossa on potentiaalia, vaikuttavuutta ja meillä taas niin kuin halu auttaa. Yes. Käytännön asioista tosiaan, että on tuo nauhoitus tästä ja se toimitetaan ilmoittautuneille jälkikäteen ja laittakaa chattiin, jos tulee jotain kysymyksiä. Mä katson tässä aina välissä ja pidetään aina puheenvuorojen välissä pieni semmoinen keskustelutilaisuus, niin siihen voi kommentoida tai laittaa kysymyksiä. No mikä se Mittelstand sitten niin kuin oikeastaan on? Sehän on saksalainen termi, mikä on siellä muodostunut tämmöisille PK-yrityksille. Ja ehkä se voitaisiin lähteä vaikka sitä kautta, että mikä se PK-yrityksen ja Mittelstandin ero on. Niin nämä Mittelstandit on tämmöisiä pitkäjänteisesti ja osaamiseen perustuvaa liiketoimintaa tekeviä yrityksiä, kun taas PK-yritykset se on käytännössä vain koko luokka. Sillä ei ole mitään muuta määritystä kuin se, että se on tietyn kokoiset yritykset, PK-yritykset. No Mittelstandissa sitten myöskin vahvana on tämä alueellinen juurtuminen ja sitoutuminen siihen paikallisyhteisöön. Eli halutaan olla mukana auttamassa sitä omaa aluetta. PK-yritys taas, niin sehän voi olla vaikka globaali ketju, sillä ei ole tämmöistä niin kuin asiaa aihetta. No sitten Mittelstandissa niin omistajat on siinä vahvasti mukana toiminnassa. Tästä hyvä esimerkki on perheyritykset. Ei nyt automaattisesti, että perheyritys on Mittelstand tai Mittelstand on perheyritys, mutta se on hyvä esimerkki siitä, missä niin kuin omistaja on vahvasti mukana siinä yrityksen toiminnassa. Eli yhteenvetona vähän, että kyse ei ole vaan siitä koosta, vaan siitä identiteetistä ja roolista yhteiskunnassa. No sitten tänne meille Keski-Suomeen, mitä se Mittelstand voisi tarkoittaa täällä? Ja tämä nyt on vähän semmoinen meidän niin kuin kuvaus tästä, kuullaan kohta sitten ELYn kuvausta, on ihan mielenkiintoinen, mitenkä se voi nähdä, koska sille ei ole tarkkaa määritelmää. No, meidän mielestä se on tämmöisiä monialaisia PK-yrityksiä, jotka työllistää ja uudistuu, ja niillä on vientikelpoista osaamista ja ratkaisua. Ja ne on sitoutuneita sinne alueelle. Ei ehkä niin kuin äänekkäitä, että näkyisi tai tekisi päätöksiä niin kuin alueella, mutta kuitenkin on vaikuttavia, että niillä on merkitystä, että mitä ne yritykset tekee ja toimii. Vähän tälleen yhteenvetona, että ei ole väliä, että onko 20 vai 120 henkeä, niin se ei ole siitä koosta kiinni, vaan siitä identiteetistä ja merkityksestä. No miksi tällä Mittelstand-kokoisilla yrityksillä on nyt just merkitystä? Niin se, että Suomi tarvitsee sellaista alueellista yritysvoimaa. Nämä yritykset investoivat osaamiseen ja kasvuun. Niillä on potentiaalia vientiin, kumppanuuksia ja strategisiin rooleihin ja monesti ne myöskin vähän tarvitsee sellaista näkyvyyttä, että ei aina itse osaa pyytää apua. Että se on monen Mittelstandin vähän sitten semmoinen, että tehdään itse. No, miten me luotetuissa sitten koetaan, että me voidaan auttaa näitä Mittelstand-yrityksiä, niin me voidaan niitä tunnistaa niitä yrityksiä ja tuoda niitä esille, alueen vahvoja toimijoita, varata kasvuun ja kansainvälistymiseen ja myöskin rakentaa vähän tämmöinen tukiverkko, mitä nyt tässäkin tehdään, että se, joka ymmärtää niiden yritysten todellisuutta. Tässä oli tämmöinen niin kuin nopea katsaus siihen, että mitä se Mittelstand voisi olla. Ja sitten päästäänkin tähän ehkä webinaarin keskeisimpään aiheeseen, eli ELY-keskukselta Pirkko ja Kaius. Heidän kanssaan juteltiin tuossa alkuvuodesta ja todettiin, että meillä on yhteinen tavoite auttaa näitä Mittelstand-yrityksiä. Ja nyt he
voi kertoa sitten heidän näkemyksen tästä. Pirkko ja Kaijus, olkaa hyvä. Kiitos ja hyvää huomenta myös minun puolestani. Mä olen siis Velvilen Pirkko täältä Keski-Suomen ELYstä, E-vastuualueen johtaja, elinkeino, työvoima, osaaminen, vastuualue siis kyseessä, kun puhutaan E-vastuualueesta. Ja mulla on täällä kanssani mukana Forsbergin Kaijus, hyvää huomenta kaikille. Yritysten kehittämisasiantuntija täällä Keski-Suomen ELY-keskuksella ja tavoitteena tehtävänä on auttaa yrityksiä löytämään kasvun palikoita, muun muassa sitä rahoitusta, että voitaisiin kasvaa vaikka sinne Mittelstand kokoluokkaan tai tavoitetilaan, mistä äsken Joni tuossa hienosti puhui. Kiitos. Ihan alkuun haluan kertoa teille vielä sen, että ELYjen elämä lakkaa nyt vuodenvaihteessa. Me ei kuitenkaan hävitä täältä mihinkään, vaan tämä muutos tulee jatkossa elinvoimakeskuksia Suomeen nykyisten ELYjen tilalle. Ja tämä liittyy tämmöiseen isompaan valtakunnalliseen valtion aluehallintouudistukseen, jota todella nyt valmistellaan ja aletaan toimeenpanna piakkoin. Ja vuodenvaihteessa siis Keski-Suomen ELY-keskus muuttuu Keski-Suomen elinvoimakeskukseksi. Palvelut säilyy kutakuinkin ennallaan. No niin, mutta sitten me puhutaan kasvusta tänään ja kuinka ELY voi tukea tätä yritysten kasvua. Ja siinä yhteydessä aloitan tietysti taas, koska ollaan valtion aluehallinnon edustaja, täältä valtion hallinnon edustaja Keski-Suomessa, niin kansallisesta kasvuyrittäjyyden ohjelmasta. Tämä on siis TEMin valmistelema ohjelma, jota kaikki ELYt ympäri Suomea osaltaan toteuttaa myös esimerkiksi rahoituksen ja muiden yrityspalvelujen osalta. Tätä tehdään tietenkin yhdessä kuntia ja kehittämisyhtiöiden ja tietenkin työllisyysalueiden kanssa myös. Toinen merkittävä ohjelma, joka liittyy vahvasti tähän kasvuyrittäjyyden ohjelmaan, on sitten teollisuuspoliittinen ohjelma TELPO-nimellä kulkeva, jossa on myös samankaltaisia tavoitteita ja pääviesti siinä on se, että Suomen investointiympäristön kilpailukykyä on vahvistettava. Ja tällä yhteisellä asialla me täällä Keski-Suomessakin toimitaan nyt vahvasti. No, tuossa Joni äsken määritteli jo Mittelstandia ja sanoi, että tämä on mielenkiintoista, että siihen ei ole olemassa mitään selkeitä määritelmiä, mutta tässä kasvuyrittäjyyden ohjelmassa Mittelstand on kuvattu näin, niin kuin tuossa näette, että se koostuu keskisuurista yrityksistä ja niin sanotuista mid-cap-yrityksistä, jotka mid-capit on jo menossa sinne suuryritysten puoleen, mutta näitä keskisuuria yrityksiä tämän kasvuohjelman mukaisesti ovat 50-249 henkeä työllistävät yritykset ja sitten mid-cap-kokoluokka on sitten siitä ylöspäin sinne 499, eli 250-499 mid-capia. Toi kuva kertoo sen hyvin. No, tämän ohjelman siis tavoite on tuplata näiden Mittelstandien lukumäärä vuoteen 2030 mennessä 350-700. Tämä on siis valtakunnallinen tavoite. Tästä herää tietysti ajatus, että tämä on aika pieni määrä loppujen lopuksi, mitä näitä Mittelstandeja on. Eli Keski-Suomessa meillä on muistaakseni parikymmentä vain, ja tarkoituksena on nyt näitä lisätä. Ja tietysti jos me halutaan yritysten halukkuutta kasvattaa ja nähdään se tärkeäksi, niin silloinhan näitä edellisen kokoluokan yrityksiä on kohdattava ja pyrittävä auttamaan kasvamaan sinne Mittelstand-kokoluokkaan. No, mitä sitten toimenpide-esityksiä siinä ohjelmassa on? Niin, siinä on kasvu- ja uudistumishalukkuun kasvattaminen. Nimenomaan tuetaan yritysten kasvukykyä, uudistumista ja kansainvälistymistä. Se on ihan selvä asia, mitä täytyy tehdä, ja siihen tulee tietysti mukaan silloin valtakunnallisesti tärkeät TKI-ponnistelut, TKI-rahoitus ja kansainvälisten valmiuksien lisääminen. Mukaan lukien kaikki nämä ICT ja digi- ja tekoäly ja you name it -asiakokonaisuudet. Sitten on, että me terävöitetään kasvun rahoitusta, on yksi näistä toimenpidekokonaisuudesta. Sillä on 17 alatavoitetta tässä kokonaisuudessa, ja siellä olisi nimenomaan rahoittajien parempi
yhteistyö. Mehän tehdään vahvasti jo yhteistyötä tällä hetkellä Team Finland toimijoiden kesken, mistä kerron myöhemmin lisää, mutta se, että vielä paremmin tiedettäisiin, osattaisiin ohjata yrityksiä just oikein rahoitusinstrumentin äärelle oikeaan aikaan. No kyllä, just näin. Ja sitten tässä on nimenomaan tätä yrityspalvelujen ja palveluketjujen toimivuuden parantaminen on yksi tosi tärkeä asia tässä. Ja meillähän on sitten täällä niin kuin Kaius mainitsikin jo näitä erilaisia Team Finland-kasvupolkua ja muuta, mutta se kasvurahoitus ja tämä TKI-rahoitus, mikä valtakunnallisesti on kasvamassa nyt lähitulevaisuudena tosi paljon, niin siitä osa tulee myös meille elyille tai tuleville elinvoimakeskuksille jaettaviksi sitten puoliväliriihen ehdotuksen mukaisesti. 3-vuotinen rahoitus muistaakseni 30 miljoonaa ja nimenomaan pyrkii siihen, että tämmöiset PK-yritykset pystyisivät hyödyntämään sitä rahoitusta ja osallistua suuryritysten ohella sitten näihin kasvuponnisteluihin. Kyllä. Ja sitten 4. kohtana on siellä nämä kasvuyritysten osaamistarpeet. Ja siihen sisältyy muun muassa verokannusteita, työvoiman saatavuutta ja osaamisen lisäämistä ja yleensäkin niin Suomen houkuttelevammaksi tekemistä ja Suomen houkuttelevuutta. No Elyn roolihan tässä nimenomaan on tässä työvoiman saatavuuden osaamisen palikassa tällä hetkellä ja myös tulevaisuudessa sitten elinvoimakeskusten osalta. Ja sitten 5. viimeisenä toimenpideehdotuksena siellä on muut toimenpiteet, jotka pitää sisällään lähinnä sitten tämmöisiä kasvua ja innovaatioita julkisilla hankinnoilla, niiden edistämistä ja sääntelyn vähentämistä ja niin edelleen. Näihin ehkä meillä elyllä tai elinvoimakeskuksilla ei ole paljonkaan osallisuutta, mutta mikä kuuluu myös meidän tontille, niin on tämmöisen tietopohjan ja osaamisen vahvistaminen. Ja siitä päästäänkin sitten vielä tarkemmin tähän, että mitä me Keski-Suomen ely-keskuksessa teemme. Mitäs me tehdään? Olemme palveluksessanne täällä iloisella, auttavaisella hengellä ja pyritään tietysti olla helposti lähestyttäviä ja tämmöisiä mukavia, niin kuin me Kaijuksen kanssa ollaan. Juuri näin, ainakin omasta mielestä. Niin. No joo, mutta tuossa jos katsotaan noita mitä näette tuossa dialla, niin meillä on tietysti näitä tietotuotteita, joita me tuotetaan. Tulevaisuuden ennakointi on yksi ihan keskeinen asia, jos me halutaan sitä niin kuin tunnustella, että mikä on, niin kuin minkälaiseksi markkinakin muuttuu ja mitä tulevaisuudessa, minkälaisia palveluita tai tuotteita yhteiskunnassa tarvitaan, myös siis globaalimarkkinoilla. Ja tulevaisuusryhmä ennakoi näitäkin asioita ja tekee semmoista vahvaa tulevaisuusskenaariotarkastelua jatkuvasti. Järjestää myös tulevaisuusfoorumeita. Tervetuloa niitäkin kuuntelemaan 2 vuodessa. No sitten näitä muita tietotuotteita on nämä työllisyyskatsaukset esimerkiksi, jota tehdään kuukausittain ja niistä vähän tämmöinen työmarkkinaselostus vielä ehkä uudempana tietotuotteena, jota meidän yksikön päällikkö Pudaksen Marja tuottaa. Alueelliset kehitysnäkymät niin ikään 2 kertaa vuodessa Päivi Hamaruksen johtava asiantuntijan vetovastuulla oleva tehtävä, työvoimabarometri kerran vuodessa, Marianna Raivion vetämänä, eikö vaan kyllä, ja sitten vielä alueelliset työlupalinjaukset Minkkisen Tanelin vetämänä 2 kertaa vuodessa. Just muuten on nyt vahvistettu uudet työlupalinjaukset, just eilen vahvistettiin ne. Joo. Kyllä. Ja tämän lisäksi tuossa Pirkko kertoi hienosti, mitä tuotteita muun muassa meillä on, mutta sitten me ollaan kasattu tänne meidän Keski-Suomen yrityspalvelusivustolle myös linkkejä meidän sidosryhmien sivuille ja palveluihin, mutta käytännössä sen sivuston tavoitteena on tuoda yrityksen elinkaaren mukaisesti erilaisia palveluita, muun muassa niitä rahoituspalveluita helposti niin kuin ymmärrettävässä muodossa. Ja monesti kun puhutaan yrityksen palveluista ja tarpeista, niin meillähän on se valtakunnallinen numero, mikä auttaa vaikka rahoitusneuvonnassa, minne kannattaa soittaa niin kuin ensivaiheessa, mutta mekin ymmärretään, että me ei tehdä kaikkea. Ja kyllähän se koppi näissä yrityspalveluissa monesti on siellä kunnassa. Ja sen takia ne kuntien yhteistiedot sieltä meidän sivulta löytyy. Ja siihen liittyen me sitten pyöritään tämmöistä yritysneuvojaverkostoa, missä on lähes toista sataa yritysneuvojaa ympäri Keski-Suomea, kunnista, oppilaitoksista, elinkeinoyhtiöistä, tietysti meiltä, ja kokoonnutaan sitten 2 kertaa vuodessa säännöllisesti muun muassa Hynysen Jouni ja meidän koko kestävän elinvoimatiimin johdolla.
Ja järjestetään tälle porukalle myös erilaisia infoja, ehkä koulutustilaisuuksiakin, jossa pyritään lisäämään sen verkoston jäsenten osaamista kaikin tavoin osatakseen palvella niitä alueellisia tai oman kuntansa yrityksiä sitten mahdollisimman hyvin. Oli se sitten IPR tai mitä vaan semmoista ihan ajankohtaista, vaan, kyllä. niin meidän yhteinen tavoite, että me oltaisiin mahdollisimman hyviä auttamaan sitä yritystä oikealla hetkellä. Me ei pienellä porukalla pystytä kaikkia suoraan auttamaan, mutta jos me saadaan se yritysneuvoja verkosto maakunnasta oikein todella aktiivisesti niin kuin tekemään, niin sehän on, ja osaamaan myös auttaa, niin silloin se volyymi tulee valtavaksi. Konsultteja unohtamatta. Niin, totta kai. Totta kai. No sitten lisäksi äsken tuosta TKI:sta jo mainitsinkin lyhyesti, mutta ennakoitiin jo useampi vuosi, pari vuotta sitten, että tämä TKI on asia, johon tullaan jatkossa panostamaan kovasti, eikä väärässä oltukaan, että nythän melkein kaikkialta muualta rahoitusta vähennetään, paitsi sitten siihen TKI:hin lisätään vahvasti. Ja niinpä me täällä perustettiin myös tämmöinen Keski-Suomen TKI-verkosto, tutkimuskehittämisinnovaatioverkosto, jossa on myös 100 jäsentä, kaikki oppi- ja tutkimuslaitokset on siinä mukana aktiivisesti. Yhdessä tätä verkostoa vetää siis meidän johtava asiantuntija Hamaruksen Päivi. Päivi on tässä niin kuin ihan se guru, johon kannattaa olla yhteydessä, jos homma kiinnostaa ja toivottavasti kiinnostaa, koska se tutkimus- ja kehittämis- ja tämmöinen innovointityöhän on nimenomaan se, jolla sitä kasvua saadaan aikaan. No, tämä verkosto on tehnyt yhteisen TKI-strategian tänne Keski-Suomeen, jota nyt toimeenpannaan sitten aktiivisesti. Ja se rahoitus tuo hirveän hyvän mahdollisuuden sinne. Haluaisitko sanoa tähän väliin jotain? Ei, jatka vaan. Niin kuin henkäsit vähän siihen malliin ja ajattelin, että sä varmaan... Tunnetaan hyvin toisemme toki. No sitten tietysti tämmöistä tutkimus- ja kehittämistyötä ei voi tehdä, jos ei ole siinä osaaminen siinä ihan ajan tasalla. Ja toinen juttu, että meillä on tuossa jatkuva oppimisen ja työllisyyden verkosto, maakunnallinen yhtä lailla. Se on perustettu 3 vuotta sitten silloin, kun tämä valtakunnallinen jatkuva oppimisen palvelukeskus perustettiin tuonne opetushallituksen kylkeen. Ja tavoitteena tässä on tietysti paitsi ennakoida niitä osaamistarpeita, niin myös taata se, että meidän yrityksissä työikäiset ihmiset pystyvät oppimaan työaikaan. Jatkuva lisäoppiminen on tärkeää ja tämä verkosto pyrkii edistämään sitä työtä. Tätä jatkuvaa oppimisen ja työllisyyden verkostoa vetää siis Raivion Marianna ja meidän yksikön päällikkö, siis työllisyysyksikön päällikkö Pudaksen Marja. Ja kun aloitettiin tuosta ennakoinnista, tämä osuus, niin me tiedetään kaikki, että kädet meinaa loppua Suomesta. Niin, kyllä. Ja Taneli on tässä sitten auttamassa nimenomaan tämän työperäisen ja koulutusperäisen maahanmuuton osalta, että miten lisättäisiin meidän keskisuomalaisten yritysten osaamista, uskallusta palkata vieraskielisiä osaajia sinne yrityksiin. Ja se on niin kuin Taneli Minkkisen niin kuin osaamisaluetta. No sitten meillä on tämä Mittelstand-kampanja nyt ollut, mikä on päivän teema. Eli me ollaan saatu itse asiassa Business Finlandilta listaa ja ollaan soitettu näitä Keski-Suomen potentiaalisia yrityksiä, Mittelstand-yrityksiä läpi ja otettu myös meidän omasta asiakashallintajärjestelmästä näitä listoja. Tavoitteena on siis kannustaa, yksinkertaisesti soittaa ja kannustaa keskisuuria, pieniä yrityksiä tulemaan keskisuuriksi ja keskisuuria tänne midcap-luokkaan, mistä Pirkko tuossa aikaisemmin sitten kertoi. Ja just tätä työtä me ollaan saatu hieno vahvistus tuolta TE-toimistosta Hokkasen Silja, joka on nyt tähän paneutunut erityisesti ja hän on soittanut näitä yrityksiä läpi paljon ja todennut siellä semmoisia yhteisiä haasteita esimerkiksi, että tietysti ymmärrettävästi pienillä yrityksillä haasteena on se aika ja raha, että ja osaava työvoimakin myös, ja sitten kun nämä näkymät on vähän epävarmat niin kansallisesti kuin globaalistikin, niin siellä on monenlaisia haasteita, mutta näiden kynnysten yli pitäisi päästä vahvasti. Kuitenkin paljon heillä on halukkuutta kasvuun ja erityisesti kiinnostusta oppia lisää esimerkiksi tekoälystä. Kyllä. Se oli yksi keskeinen.
No sitten käydään vielä tiiviisti läpi tämä meidän maakunnasta maailmalle kasvupolku. Eli äsken puhun tuossa Team Finland kokonaisuudesta, niin tämän sateenvarjon allehan kuuluu tosiaan ELY-keskukset, Business Finland, TESI, ulkoministeriöt muun muassa, mutta koko ajatus on se, että suomalainen yritys, vaikka pieni, vaikka mikroyritys, niin kun hyvä ajatus tulee, niin me voidaan olla auttamassa siihen, että miten päästään maailmalle. Me tarvitaan lisää vientiä, me tarvitaan lisää kansainvälisyyttä ja sitä kautta lisää työllisyyttä, ja se on tämän koko niin kuin porukan yhteinen tavoite tehdä tiivistä yhteistyötä tämän tavoitteen eteen. Ja mihin tahansa kohtaan polkua haluat mennä ja ottaa yhteyttä, niin sitten autetaan oikeiden palveluiden äärelle. No lyhyesti tästä meidän ELYn rahoitusratkaisuista. Meillä on 2 tämmöistä selkeitä putkea. Meillä on maaseuturahoitus ja rakennerahastot. Eli sieltä löytyy sitten niin kuin EU-rahaa molemmista, mutta aika samantyyppiset on nämä instrumentit, mitä sieltä löytyy. Ja moni ei tosiaan edelleenkään, mutta tässä mä sen kerron, 95% Keski-Suomen pinta-alasta kuuluu maaseuturahoituksen piiriin. Ja ainoastaan tämä Jyväskylän ruutukaava-alue on ulkopuolella. Joku on sanonut, että ABCltä ABClle, että ABC on hyvät mittarit. Se on juurikin näin. Suurin piirtein näin se niin kuin menee. Mutta että varsinkin pienille yrityksille niin hyvin niin kuin hyvä tapa lähteä kokeilemaan uusia tuotteita, innovointia, vähän markkinointia lisätään sieltä maaseuturahoituksesta hakea tukea. Ja nimenomaan me toivottavasti sieltä yritykset vähän aktiivisemmin voisikin hakea. No sitten on tämä rakennerahastojen puoli, ja siellä nämä erityistavoitteet sitten pyörii tasaisesti. Tällä hetkellä meillä itse just 2 päivää sitten avautui 2 erityistavoitetta, PK-yritysten kasvu toisena ja sitten toisena energiatehokkuus, ja 1,2 miljoonaa tällä hetkellä auki sinne elokuun loppuun. No sitten näistä, miten lähteä liikkeelle, niin aika samat kysymykset meillä pyörii, että miten saa rahaa, milloin saa rahaa, paljon saa rahaa ja kuka saa rahaa. Nämä on ne kysymykset, mitä pyörii, niin mun vastapallo on yrityksille monesti, että miettisi, että mitkä toimenpiteet lisäisi mun yrityksen kilpailukykyä ja kansainvälistymisen mahdollisuuksia. Kasvu, kansainvälistyminen, ihmisten työllistäminen keskiössä. Sitten toisena, miten voisi edistää kestävää maailmaa. Hiilineutraaleja ratkaisuja siinä omassa liiketoiminnasta, miten ne omat innovaatiot, ajatukset näitä asioita edistää. Kaiken perusteena ja taustalla nämä pitää asiat olla kunnossa, jos rahoitusta meinaa haluta saada. Ja sitten käyttäisiin apuna meidän upeita tutkimuslaitoksia, korkeakouluja, VTT:tä ja kävisi testaamassa sen oman ideansa siellä tutkimuslaitosten kanssa, vähän validoimassa, jonka jälkeen on helpommin saatavissa yleensä rahoitusta sille omalle idealle ja kasvulle. Ja sitten viimeisenä oma rahoitus pitää olla aina kunnossa. Meiltä 100% tukia on hyvin harvinaista mitään semmoista saada, että keskimäärin 50% on se tuki kehittämishankkeisiin ja investointeihin sitten pienempi. Ja tässä vielä viimeisenä sitten tämä meidän porukka, joka teitä täällä maakunnassa auttaa. Kiitos Kaius. Tuohon mä haluan vielä täydentää siihen niin kuin oppilaitosten näkökulmaa, että hakekaa ihmeessä sieltä niin kuin yhteistyökumppaneita, että tämä on myös kaikkien meidän oppilaitosten yhteisessä intressissä lisätä sitä yritysyhteistyötä. Ja siellä on valtavasti tutkimusperusteisia uusia tutkimustuloksia, joita pystytään tekemään innovaatioiksi, joita pystytään liiketoiminnallistamaan ja yhteistyössä teidän yritysten kanssa niin varmasti päästään aika hienoihin tuloksiin. Tosiaan tässä on meidän tämä porukka, ei ole suuren suuri, mutta on kuitenkin ihan mukava ja mukavia ihmisiä, niin kuin jo kuvista voitte katsella. Ja on pidetty tärkeänä, että me tullaan ihan tälleen nimillä ja puhelinnumeroilla ja kasvoilla esiin osoittaaksemme sen, että me ollaan täällä nimenomaan teitä varten ja palvelemassa teitä ja pyritään kannustamaan teitä ottamaan yhteyttä milloin tahansa, niin kuin ehkä virka-aikaa kuitenkin mieluummin. Ollaan kasvun tukena. Ollaan kasvun tukena. Kiitos meidän puolesta. Meidän esitys oli tässä. Voi Marko vaihtaa takaisin sen, että Kaius Pirkkokin näkyy, niin voidaan tässä keskustella, mutta ei ole nyt chatissa mitään kysymyksiä, mutta mulla oli tuossa muutama ajatus, että vielä ehtii chattiinkin laittaa, jos on jotain mielessä, mutta ehkä tämmöinen, mitä me on luotetuissa mietitty, että onko niin kuin, miksi Suomessa olisi hyvä olla Mittelstand-yrityksiä? Mikä sen niin kuin perusajatus?
No tietysti se on perusajatus, että me tarvitaan Suomeen niin kuin lisää vientiä, jotka lisää meidän kilpailukykyä, meidän bruttokansantuotteita, joilla sitten tätä hyvinvointivaltio rakennetaan edelleen. Ja ei tietenkään ole väärin myydä yritystä. Hieno asia aina, kun suomalainen saa yrityksensä myytyä, mutta totta kai olisi hienoa, että meillä olisi niitä suomalaisten omistavia, työllistäviä yrityksiä. Oli ne sitten vaikka niitä perheyrityksiä, ei se itse tarkoitus tietenkään, että tarvitsee nimenomaan perheyritys, on hyvä yritys. Kyllä yritykset on hyviä, kun ne työllistää, mutta että mistä vähän niin kuin tuossa Joni puhui alkuun, niin yksi on varmastikin semmoinen, että me saataisiin semmoisia paikallisesti sitoutuneita yrityksiä, jotka haluaa myös kasvaa kansainvälistyä, niin kuin Pirkkosen. Joo, ja sitten jos me otetaan vielä tämä maakunnallinen näkökulma tähän, että me ollaan maakunnassa niin 3. huonoin maakunta niin työpaikkojen suhteen, eli siis työllisyysluku on huono täällä, niin yrityksiinhän ne uudet työpaikat syntyy. Ja sen takiakin me tarvitaan niitä uusia yrityksiä ja kasvavia yrityksiä nimenomaan, mihin niitä uusia työpaikkoja tulee lisää. Kyllä, nämä on tärkeitä teemoja ja asioita. Ei tosiaan nyt ole kysymyksiä vielä ehtii, otetaan tässä sitten vaikka ihan lopuksi vielä tämmöinen yhteiskeskustelu vielä myöskin, mutta seuraavana oikeastaan olisi tämmöinen yhteenveto meidän luotettujen tekemästä kyselystä tässä Keski-Suomessa yrityksiltä, ja Paavo sen tuossa pitää, niin minäkin laitan mikin ja ton kuvan pois, niin ole hyvä. Jes, kiitoksia. Mutta Pavel Popov täältä luotetuista ja Paavoksi tosiaan kutsutaan. Ja tosiaan tuossa vähän aikaa sitten käytiinkin Elyn kanssa juuri tätä yhteistä keskustelua, että hetkinen, että meillähän on samanlainen niin kuin juuri tämä mielenkiinto siihen, että miten niitä pk-yrityksiä saadaankaan niin kuin autettua ja nimenomaan sitten tähän Mittelstand-luokkaan. Ja me sitten tehtiinkin tällainen kansallinen selvitystyö tällaista niin kuin haastattelujen muodossa, eli juurikin tuossa kun on Ely soitellut myöskin näitä niin kuin nimenomaan Keski-Suomeen, mutta me tehtiin sitten vähän myöskin laajempaa selvitystä, että soiteltiin tuossa Keski-Suomen alueen ulkopuoleltakin, mutta tietysti suurin osa oli Keski-Suomesta, mitä me tuossa haasteltiin. Mutta siellähän tosiaan tuli esille se, että lähes kaikilla yrityksillähän on niitä kasvutavoitteita, että samaa mitä tuossa Elykin niin kuin mainitsi, mutta ne ei välttämättä aina osu siihen Mittelstand-luokkaan. Mutta toki tässä niin kuin tavoitteena olikin nimenomaan selvittää, että mitkä ne tämän hetken haasteet on, eli mitkä on ne tekijät, jotka estää sitä kasvua, mutta myöskin se, että katsoo, että mitkä ne niin kuin kasvupotentiaali on tällä hetkellä ja minkälaisia niin kuin asioita siellä yritykset esimerkiksi, koska me haasteltiin myöskin niin kuin keskikokoisia, eli selvitettiin, että miten ne on päässyt sinne pisteeseen, eli mitkä on ollut ne sellaiset toimenpiteet, mitkä on ollut ne työkalut, mitä on sitten käytetty matkan varrella, jotta on menty sitten siihen keskikokoiseenkin luokkaan. Eli myös haasteet ja sekä tietysti tämä kasvupotentiaali ja ne toimenpiteet, mitä on tehty. No tietysti mitä siellä mainittiin, niin useat halusivat nimenomaan tätä KV-laajentumista, niin kuin Elykin tuossa mainitsi, eli siellä oli esimerkiksi sellaisia markkinoita kuten Ruotsi, USA, Etelä-Amerikka, mutta myöskin niin Ukraina oli isompana teemana myöskin, että haluttiin myöskin siihen uudelleenrakentamiseen osallistua. Niin sitäkin tuli tietysti tuossa haastattelussa esille. Monet myös halusi liikevaihdon nostamista, juuri sinne vaikka esim. 10 miljoonasta ylöspäin, niin sitäkin niin kuin haaveltiin ja haluttiin, niin sitä tuli esille tuossa. Ja sitten tietysti tällaisia toisen toimipisteen avaamista, tuotannon laajentamista myöskin. No moni kuitenkin kertoo, että kasvu ei ole mahdollista ilman niin kuin lisää resursseja. Tietysti tämä selkeä suunnitelma, tai kun puhutaan kasvuyrityksiin, siinä saattaa olla myöskin niin nopea vauhti, että sitten ei ehditä välttämättä sitten miettiä, että hetkinen, että niin kuin, miten tämä on kasvu nyt menossa, mitä me kaikkia tarvitaankaan, vaan sitten se menee niin kuin operatiivisessa arjessa kiinni, että se saattaa olla varsinkin niin kuin erittäin vauhdikasta. Eli nimenomaan kuitenkin niin kuin halusivat myöskin ja tarvitsivat tällaista selkeää suunnitelmaa siihen, ja meillä olikin tuossa keskustelua niin kuin usean haastateltavan yrityksen kanssa, ja ollaan tehtykin tällaisia niin kuin toimenpidesuunnitelmia heille, niin kuin just tuossa niin kuin mainitsikin niin tuossa Elyn puheenvuorossa niin kai just näitä, että niin kuin mitkä on ne toimenpiteet, niin me ollaan sitten nimenomaan sitten menty suoraan se seuraava askel, eli niin kuin autettu miettimään ja laittamaan tosiaan niin kuin ylös ja tekemään se suunnitella, mitkä on ne toimenpiteet, jotta vaikka esimerkiksi on tuossa
yksi yritys, jota ollaan niin kuin autettu siinä, että miten on saatu vaikka 1 miljoonan liikevaihdosta sinne niin kuin 2,5 liikevaihtoa, että mitkä on ne toimenpiteet, mitkä tarvitaan sitten matkan varrella, niin tällaisia niin kuin konkreettista apua ollaan tuossa tosiaan tarjottu ja tehtykin noita sitten eteenpäin viety. No muutamalla yrityksellä sitten tähtäimessä oli myöskin niin kuin exit. No tämä indikoi itsessään jo halua niin kuin kasvattaa sitä yritysten arvoa. Niin tämä oli erittäin niin kuin hyvä merkki, että näitäkin tosiaan löytyy ja niissäkin ollaan tässä niin kuin matkan varrella yrityksiä autettu. Eli yksinkertaisesti kyllä, että kasvuhaluja on, mutta välttämättä ehkä se niin kuin suunnitelmallisuus, ne tietyt toimenpiteet on vähän sellainen kysymysmerkki, että no millä toimenpiteillä sinne oikein päästään. Tietysti myöskin tämä skaalaamisen taidot, no taloudelliset edellytykset tietysti saattaa niin kuin usein olla puutteellisia, mutta sekin tietysti niin kuin tuossa haastattelussa nousi esille juuri tämä markkinatilanne. Eli just se, että tämä on varsin haastava tehdä mitään bisnestä, kun kaikki vaan odottaa sitä parempaa aikaa, niin se on tietysti tietynlainen ympäristö sitten tehdä sitä kasvua. Mutta kuitenkin mitä huomattiin on se, että nimenomaan se rohkeus, koska siellä kuitenkin niin kuin on yritykset tehnyt niitä investointeja. Eli vaikka on tilanne mikä tahansa, sama asia oli tuossa koronakin kanssa, että mikä tahansa tilanne onkaan, niin ei jää siihen tulemakaamaan, vaan lähdetään eteenpäin tekemään sellaisia myöskin niin kuin harkittuja investointeja, jotka sitten pikkuhiljaa alkaa sitten tuottamaan sitä takaisin sitä rahaa sitten tulevaisuudessa. Eli yksinkertaisesti kyllä sitä, että kyllä ne yritykset tarvitsevat sitä konkreettista tukea sparrausta matkalla sinne Mittelstand-luokkaan. No keskeiset haasteet ja esteet kasvulle, no totta kai niin kuin tuossa Elin puheenvuorossa nousi esille, kyllä se aika, raha ja osaajat on se pyhä kolminaisuus tässä. No sitten jos mennään vähän syvällisemmin niitä katsomaan, niin no tämä rahoitus- ja käyttöpääoma nousi tällaisena isompana niin teemana, no se oli niin kuin reilusti yli niin kuin 20 yrityksessä, niin sitä mainittiin, ja yksinkertaisesti just tämä, että välttämättä ei investointeja oikein niin kuin, tehdä tässä markkinatilanteessa. Tietysti niin kuin mainitsin tuossa, kyllä tietysti ne, jotka sitten tekee niitä harkittuja, niin myöskin näkee sitä kasvua sitten pikkuhiljaa niin kuin ehkä nopeammin ne, jotka ei tee mitään investointia. Välttämättä ei ole sitä likviditeettiä tai vakuuksia, koska aika monet esimerkiksi nyt niin kuin pankit ja muut on niin kuin, niiden vaatimukset näiden vakuuksille on sitten noussut tällä hetkellä, joka on tietysti aika ymmärrettävää, mutta tietysti yritysten kannalta varsin niin kuin hankala tilanne. Ja sitten saattaa myöskin olla sitä, että niin kuin ei ole välttämättä valmiuksia hakea sitä rahoitusta. Toki ELY, Business Finland, Finnvera, niin kyllä tunnetaan, mutta se, että ei osata välttämättä hakea sitä, eli just, että no mitenkäs se nyt oikein se hankehakemus tehtiinkään ja mitä siihen pitää ottaa huomioon, niin ei välttämättä sitä ole suoraan niin kuin osaamista. Tai sitten tämä toinen puoli, eli aika, juuri se, että kun on se operatiivinen arki myllää siihen päälle, niin välttämättä ole oikeasti aikaa perehtyä siihen, millä tavalla tai mihinkä nyt me tarvitaan se rahoitus. Mutta tuossakin ollaan tosiaan erityisesti tässä niin kuin tekoälyn näkökulmasta autettu, eli koska se on muutenkin aika tärkeänä niin kuin roolissa tällä hetkellä niin kuin ELYssä juuri se, että millä tavalla saadaan yritysten tätä tekoälykyvykkyyttä ja se, että saadaan erilaisia tekoälyratkaisuja nyt enemmän yrityksille käyttöön, niin se on tietysti isona teemana. Niin niissä ollaan toki niin kuin suoraan autettu siinä niin kuin hankehakemusten teossa ja kirjoitettukin niitä. Niin se on tällainen konkreettinen myös apu, mitä ollaan tässä myöskin tehty. No sitten siellä toki tuli tämäkin asia ilmi, eli osa kokee, että tämä tukijärjestelmä on niin kuin raskaita, kenties jollakin tavalla myöskin niin kuin eriarvoistavia, just se, että välttämättä jollakin tietylle alueelle on joku tietty tuki, mutta toiselle alueelle taas ei ole, niin just tämä, että missä on ne ABCt ja muuta, niin tämäkin, niin kuin, että onpas niin kuin, niin kuin vähän ehkä raskas, mutta sekin on se, että ne päätetään, niin ne tulee sitten sieltä, niin niihin vaan pitää niin kuin just katsoa, että mikä on niin kuin sen alueen juuri ne mahdollisuudet rahoitukseen liittyen. Eli sekin on ehkä enemmänkin just tällainen tiedottaminen, kuuluttaminen, että hei, no tämä on teille tarjolla täällä alueella, niin se on ehkä enemmänkin tällaista tiedottamista, niin se ehkä nimenomaan tätä kautta sitten helpottuisi. No, osaamisen puute ehkä tai resurssirajoitteet, no just tällaista tuotekehitystä, no myynti on isoimpana, myyntimarkkinointia, KV-toiminta, hallitusjohtoryhmätyöskentely tuli myöskin esille, sitä niin kuin halutaan parantaa. No sitten rekrytoinnin haasteita jälleen kerran tuli esille, niin kuin tuossa ihan Elykin josta mainitsi. Ja no pienissä organisaatioissa on yleensä kyllä ne omat niin kuin tällaiset kasvun avainhenkilöt, joita on noin 1-2
Eli toki niin kuin just se, että kyllä riskit on melko korkeat, jos sillä on vain niin kuin pari henkilöä ehkä, jotka näitä asioita sitten miettii omissa päissään sitten niin sanotusti. No toimitila tuotantokapasiteetti, eli on ehkä tällaisia fyysiset laajennusesteet, ettei välttämättä saada jotain tiettyä tonttia tai kiinteistöä, niin ne estää kasvua. Eli tällaiset tilaongelmat. No tietysti niin kuin mainitsinkin tuossa, että markkinatilanne, kysyntävaihtelu, eli juurikin tämä epävarmuus tulevaisuudessa nousi kyllä esille selkeästi. Johtaminen ja hallittu kasvu oli yksi iso teema, eli juurikin se, että kasvu on ollut sellaista reaktiivista, vähän niin kuin puolivahingossa syntynyttä, joka on tietysti huono asia, koska se olisi mielellään, että se olisi niin kuin proaktiivista ja sillä tavalla, että se on niin kuin suunnitelmallisesti ja mennyt siihen tiettyyn pisteeseen. Toki ei mitenkään huono, että se on nimenomaan sitten kasvua on tapahtunut, joka on ihan tosiaan tosi hyvä asia, mutta just se, että nämä sitten organisaatiomallit ja prosessit ei välttämättä sitten skaalauda, koska se on ollut reaktiivista. Eli ei ole ollut selkeää kaavaa. Mutta sitten palaten tuohon yritysten niin kuin suunnitella tai toivotut toimenpiteet kasvun tueksi, niin siellä on just tällaista, että verkostoimista halutaan, erityisesti niin kuin hallitustyöskentelyyn, sparraukseen tarvitaan apua, mutta myöskin tällaisiin niin kuin kehityshankkeisiin, mutta kärkenä siellä ilman muuta nimenomaan nousi, niin kuin tuossa Elykin mainitsi, että tekoälyn hyödyntäminen, sitten myöskin oli tällaisia robotisointia, verkkokaupan perustamista, KHV-markkinatutkimuksia, tuotannon laajentamista, eli hyvinkin laaja skaala, mutta kyllä siellä vahvasti niin kuin sillä tekoälykärjellä siellä mentiin. Mutta tuossa kuitenkin niin kuin lyhykäisyydessään se, että miten sieltä oikein saatiin noista haastatteluista irti, eli tosiaan niin kuin yli 50 yritystä tuossa ehdittiin haastatella. Mutta kiitoksia. Tässä oli meidän katsaus meidän kansallisesta selvitystyöstä. Hyvä. No niin, kiitos Paavolle. Oli kyllä hyvä yhteenveto ja nyt Kaijus ja Pirkko haluaakin todennäköisesti kommentoida, niin olkaa hyvät vaan. Kiitos. Jos mä aloitan, muutama kommentti tuli mieleen. Ensinnäkin tuohon yritysten kasvuhalukkuuteen ja investoinneista puhuit, Paavo, niin se on todettu myös, että yrityksillä on vähän semmoista patoutunutta investointitarvetta nyt, mutta eivät näiden epävarmojen näkymien vuoksi oikein uskalla ryhtyä niihin. Ja nyt onkin tietysti tämmöisenä aikana, kun ei oikein uskalla lähteä tekemään mitään isoja ratkaisuja, niin on mitä paras tilanne lähteä suunnittelemaan ja valmistelemaan niitä, ettei tule sitä niin kuin reaktiivista, vaan tulee proaktiivista toimintaa, jolloin pystytään sitten luomaan niitä askeleita eteenpäin sitten, kun ajat hieman paranevat tai se tulee niin kuin varmemmaksi se tulevaisuuden näkymä. Toinen asia, mihin haluaisin puuttua, Paavo, mainitsit Ukrainan jälleenrakentamisasian, niin siihen me ollaan kyllä Elyssä myös, ei tuossa huomattu sanoa äsken, mutta ollaan myös paneuduttu, ja meidän Team Finland-koordinaattori Hynysen Jouni on se, joka on ollut mukana aika paljon tässä ja on yrittänyt koota yrityksiäkin sitten niin kuin innostumaan tähän niin kuin Ukrainan jälleenrakentamisasioihin. On järjestetty webinaaria ja ihan live-tilaisuuksiakin aiheeseen liittyen, ja sehän työ ei tietenkään lopu tähän, vaan oikeastaan nyt vasta on niitä alkuvaiheen tilaisuuksia tehty, että nythän ne aikainen lintumadon nappaa, niin kuin sanotaan, että nythän olisi aika niin kuin tarttua siihen, jolloin saa heti jalansijaa sieltä Ukrainasta sitten meidänkin omat yritykset. Joo, ja muutama pointti multa siis oli kyllä niin kuin erinomainen kooti Paavolta, että olette tehnyt kyllä hienon kyselyn ja mikään ei oikeastaan särähtänyt korvaan, että eihän tuo noin voi mennä. Ei ehkä yllätyksiä, mutta nehän aina vahvistaa sitä meidän yhteistä tilannekuvaa, missä me mennään. Ehkä muutama nosto just tästä viennistä, nyt kun tuosta Ukrainasta tuli puhe, niin edelleen on semmoinen ehkä pinttiytynyt käsitys suomalaisilla välillä, että meidän pitää lähteä kansainväliseen kauppaan vaikka Ruotsin kautta, että mennään ekana Ruotsiin ja sitten mennään siitä pikkuhiljaa Eurooppaan ja näin poispäin. Että just se pointti siihen, että mikä maa sopii parhaiten just sun tuotteelle, sun toiminnoille tällä hetkellä, ja siinä me niin kuin autetaan. Että ei ole jotain tiettyä tapaa vaikka lähteä kansainvälistymään, vaan jokaiselle yritykselle pitäisi löytää sopiva tapa sille hetkelle ja sille ajalle. Ehkä sitten toinen liittyen just tähän nyt sitten niin kuin rahoituksen saatavuuteen, hankaluuteen tai vaikeasti ymmärrettävyyteen, josta me ei koskaan tulla valitettavasti täysin varmasti pääsemään yli.
se on valitettavasti tietyllä tavalla byrokraattista, kun siellä tulee kriteerit EUsta, tulee kansalliset kriteerit, paikalliset kriteerit vielä siihen päälle, mutta sitä varten me ollaan olemassa ja sitä varten ne neuvontapalvelut on olemassa, että kun otetaan vaan rohkeasti yhteyttä vaikka siihen maksuttomaan puhelinnumeroon, meidän yritysrahoitusneuvontaan, niin sieltä nopeasti löytyy, minkälainen yritys, millä toimialalla, mitä perusasioita pitää olla kunnossa, että voisi tukea saada investointeihin ja kehittämiseen. Ehkä perusjuttuna se, että jos menee huonosti, niin kyllä meiltä tukea saa, neuvoja saa ja apua saa, mutta ei meiltä rahaa saa. Siis kärjistä. Me tuetaan kasvua ja kansainvälistymistä, mutta sitten jos tavallaan tilanne on heikko, niin ei niistä meidän kasvuinstrumenteista jaeta rahaa sitten, että yritys selviää vaikka jonkun todella vaikean vaiheen yli. Tukea saa tietysti, ja sitä varten meillä on myös kumppaniverkosto, vaikka yrittäjien talousavun osalta niin rakennettu. Mutta se perusymmärrys siitä, että mihin voi rahaa saada, niin se on ehkä sellainen yhteinen jaettu asia, mitä meidän pitää niin lisätä. Joo, ja se, mikä tuossa mainitsitkin, Paavo, että tulee vähän sellaista ajatusta, että tuolla saa paremmin rahaa kuin täällä, niin se just johtuu näistä kansallista linjauksista, että meidän koheesiopolitiikka linjaa niin, että Itä- ja Pohjois-Suomeen siellä on korkeammat tukiprosentit ja vähemmän ehkä niitä yrityksiä, jotka niitä rahoja hakeekin. Ja sitten taas meillä niin kuin Etelä- ja Länsi-Suomessa, mihin Keski-Suomikin kuuluu, niin meillä on pienemmät tukiprosentit ja hirveän paljon enemmän yrityksiä, jotka niitä rahoituksia hakee. Kilpailu on paljon kovempaa. Ja tästä johtuen myös se varmasti, että on ihan ymmärrettävä, että yksittäinen yritys ajattelee ehkä, että tuolta saa noin paljon rahaa ja täältä saa vaan roposia, jos sitäkään. No, mutta siis tarkoitushan on kuitenkin saada, että me Elyssä yritetään saada niin paljon imetyksi sitä EU-rahaa tänne meidän elinvoiman kehittämiseen kuin ikinä mahdollista, että ei olla suinkaan niin kuin vastapuolella, vaan ollaan niin kuin yhteistyössä halutaan sitä rahoitusta saada. Ja ei me sitä piilotella sitä rahasäkkiä missään, vaan nimenomaan yritetään saada se mahdollisimman vaikuttavasti meidän alueelle jaettua. Eli mitä enemmän hyviä hankeideoita ja hakemuksia meille tulee, niin sehän on parempi. Silloinhan me päästään rahoittamaan vaan parempia hankkeita tietysti. Mutta silloin tietysti kääntöpuolella se, että useampi hyvä hanke jää sitten sillä hetkellä rahoittamatta. Mutta että meidän tehtävä on nimenomaan se, että meillä on tämmöistä rahoitusta myönnettävänä, niin me pystyttäisiin viestimään oikealla hetkellä niille yrityksille, jotka voisivat potentiaalisesti sillä hetkellä sitten sen vaikka hankkeen toteuttaa. Just näin. Hyvä, tosi hyvää keskustelua ja yhteisellä asialla juurikin, että ollaan keskisuomalaisten yritysten asialla. No, viimeinen puheenvuoro vielä, mikä meillä tässä on, niin Toivokan Marko pitää tästä kuumasta aiheesta kuin tekoäly, että miten siitä voisi olla hyötyä tässä näin. Ole hyvä. Joo, terve kaikille. Tuo meidän varsinainen tekoälyasiantuntija Henrik sai tänä aamuna sen verran paha allergisen kohtauksen, että me pistettiin sen tuonne suljettuun koppiin, missä on äänieristys. Mutta koitetaan selvitä myöskin tästä. Eihän tämä nyt kauaksi mene, että tuolla siviilissä me ollaan Henkan kanssa kaksi lihavaa miestä, mä olen se toinen ja Henkka toinen, niin lähelle päästään. Mutta niin kuin tässä nyt on noussut esille tuo tekoälykeskustelu, se on aika kuuma tällä hetkellä. No ei voida, vaan puhutaan ihan puhtaasti hypestä. Ja aika moni yritys miettii sitä että mitä se oikeastaan tulee aikaan saamaan. Ehkä tuollainen media, kun katsotaan, niin semmoinen yleinen keskustelun sävy on huolestunut. Eli tekoäly vie meiltä kaiken, vähintänsä työpaikat. Ja sitähän, no ehkä siinä on se, että ihmiskunta tarvitsee aina jonkun huolenaiheen. Tässä nyt on yksi uusi sellainen, mutta kyllä siinä tiettyjä semmoisia kaikupohjia todellisuuteen on. Voidaan sanoa, että tekoäly on ehkä teknologisesta kehityksestä ensimmäinen, joka kohdistuu ihan puhtaasti tietotyöläisten arkeen ja elämään. Ja sitä kautta se huoli varmaan nousee ja kumpuaakin. Mutta se, mitä me halutaan luotetussa tuoda esille, niin vähän toisenlainen näkökulma. Me ollaan sitä mieltä, että tekoäly ei ole uhka, vaan se on enemmänkin työkalu. Se on työkalu siinä, kun internetti aikoinaan tai älykännykät aikoinaansa
Se on ehkä tietysti mielessä työnteon globaali vallankumous, joka on tulossa. Me ollaan nähty, mitä internetti sai aikaan, mitä älykännykät sai aikaan. Tekoäly tulee tekemään vastaavanlaisen mullistuksen. Ei tosi tiedetä, että millä mallilla se tulee toteutumaan. Mutta se, mikä on meidän mielestä erinomaisen hyvä tekoälyssä, niin se vastaa yhteen isoon ongelmaan, jota itse asiassa tänään on sivuttu useampaan kertaan, eli työvoimapula. Tosiasia on se, että vaikka kuinka Elykin pyrkii löytämään työntekijöitä yrityksiin, niin Suomessa, länsimaissa on edessä se tilanne, että meillä on tulevaisuudessa entistä vähemmän ihmisiä tekemässä sitä samaa tai suurempaa työmäärää kuin tällä hetkellä. Eli jokaisen työssä käyvän harteille lankee sellainen suurempi vastuu, ei pelkästään siitä omasta työnteosta ja omasta työstä, vaan itse asiassa koko yhteiskunnan hyvinvoinnista. Ja siinä mielessä ollaan niin kuin globaalin asian äärellä. Kasvun esteinä Paavo tuossa mainitsi, että yksi on se työvoiman saaminen. Ja vaikka meillä Suomessakin työttömyyttä on, niin ehkä kasvun esteenä työvoiman osalta on se, että se osaavan siihen hetkeen sillä tarvittavalla osaamisprofiililla olevaa ihmistä ei löydy. Mitä tähän on ratkaisuja? No, Elyssä on ohjelmia, joilla kannustetaan ja pyritään tukemaan ei-suomea puhuvien työllistymistä, eli vierasperäinen maahanmuutto. Tai itse asiassa työperäinen maahanmuutto on sellainen äärimmäisen tärkeä asia, jolla voitaisiin päästä tähän tilanteeseen, että olisi riittävästi työntekijöitä. Ongelma Suomessa tosin on se, että me emme ole kansainvälisesti hirveän houkutteleva työperäisen maahanmuuton kohde. Kyllä me hävitään verotuksessa, me hävitään palkkatasossa ja monessa muussa asiassa, joten maailman kärkeä olevien työntekijöiden saaminen on haastavaa meille Suomeen. Ja sen takia katse ehkä kannattaa kääntää toiseen suuntaan. Et silloin kun ei löydy tekijää, niin on syytä miettiä sitä, että pystytäänkö teknisillä apuvälineillä, tässä tapauksessa tekoälyllä, auttamaan sitä tilannetta. Eli tekoäly ei olisi korvaamassa meitä, vaan tukemassa sitä työtä ja sitä tekemistä siinä haasteessa, missä me ollaan. Jos mietitään, mitä tekoäly parhaiten tällä hetkellä tekee ja suorittaa, se on rutiinien hoitaminen. Silloin kun saadaan rutiineja pois ihmisten niskoilta, niin ihmistä voidaan käyttää siihen, missä ihminen on parhaimmillansa, eli kehittämisessä ja eteenpäin menemisessä. Tekoäly myöskin nopeuttaa erilaisten prosessien läpikäyntiä, ja itse asiassa tälläkin hetkellä, vaikka tekoäly ei ole vielä äly varsinaisessa merkityksessä, se pystyy antamaan ja tuottamaan sellaista analytiikkaa päätöksenteon tueksi, johon ei isokaan tiimi välttämättä pysty, ainakaan järkevässä aikaikkunassa. Eli kaiken kaikkiaan tekoäly nähdään meillä sellaisena työkaluna, joka mahdollistaa ihmisten rajallisten resurssien keskittymisen siihen, missä ihminen on hyvä, eli inhimillisyys, vuorovaikutus ja luovuus. Niille annetaan tilaa, kun viedään rutiinitöitä tekoälyn hoidettavaksi. Se, mikä tällä hetkellä on ehkä semmoinen, mitä me ei oikeasti osata kuvitella, on se, että mitä tekoäly on 2 vuoden päästä. Jos mietitään kehitystä tähän mennessä, ei ole pitkää aikaa, kun sanottiin, että tietokone ei tule koskaan ymmärtämään puhuttua suomen kieltä niin, että saataisiin puheenohjattu käyttöliittymä. Väärin. Tällä hetkellä kännykkäkin ymmärtää suomen kieltä myöskin huonossa ympäristössä, tekee siitä erinomaisen hyvää tekstiä. Toinen on, jos mietitään vaikka deepfake-videoita, muutama vuosi sitten alkoi tulemaan ensimmäisiä, no niistä näki hyvinkin nopeasti, että ne on tekemällä tehty, ja tällä hetkellä ei enää pysty erottamaan se, että onko video aito vai ei, tekoälyn tuottamana.
Eli tekniikka kehittyy ja ne mahdollisuudet on aika isoja, mitä sieltä tulee. Haaste ja se, mistä meidän ehkä kannattaisi olla huolissaan täällä Suomessa, on, että Suomi on jäänyt tekoälyn käytössä suurin piirtein 100-0 kilpailijamaihin verrattuna. Kun puhutaan kansainvälisestä kasvusta, niin uskalletaan väittää, että ilman tekoälyn täyttä hyödyntämistä, niin suomalainen yritys ei tule pärjäämään kansainvälisessä kilpailussa, koska muut ovat jo niin paljon edellä. Se ei ole hyvä asia näin nopeasyklisessä ja nopeasti kehittyvässä ympäristössä. Toinen asia, mikä tekoälyn osalta on hyvä muistaa, että se on vähän kuin tuli. Se on hyvä renki, mutta huono isäntä. Ehkä olette huomannut mediasta tämmöisen ruotsalaisen maksunvälitysyhtiön kuin Klarnan. Joku aika sitten siellä otettiin tekoälyratkaisut käyttöön, uutisoitiin, miten pistettiin ihmisiä paljon pois. No siellä toteutui tämä työpaikkojen menettäminen, mutta nyt viimeisimmät uutiset on sitä, että tuo siirto tehtiin ilman, että oli riittävän hyvää käsitystä siitä, mitä tietoa on. Data oli epäluotettava ja niin edelleen. Nyt puhutaan miljardien tappioista kyseisen yrityksen kanssa. Toinen asia, mikä liittyy sitten tekoälyn käyttöönottoon, EU:n tekoälyasetuksen artikla 4. Siellä annetaan velvoitteita työnantajille muun muassa kouluttamisesta, työntekijöiden kouluttamisesta tekoälyn käyttöön. Kuinka moni tuntee sen pykälistön? No, tällä hetkellä ollaan vähän kuin GDPR:n alkuvaiheessa, että varsinaista selkeää tulkintaa ei ole, mutta se on asia, mikä pitää myöskin huomioida. Eli tämä pohjustaa oikeastaan sitä, mikä on meidän luotettujen viesti tekoälyssä ja tekoälyn käyttöönotossa. Tekoäly ei voi olla jokin pistemäinen ratkaisu. Ajatus siitä, että otetaan tekniikka käyttöön ja mietitään, miten sitä käytetään yritystoiminnassa, ei ole oikea. Vaan kuten kaikessa muussakin uusien työkalujen käyttöönotossa, pitää miettiä yrityksen strategian ja toiminnan kannalta oikeat ratkaisut. Miten uusi tekniikka tukee muita toimintoja. Pitää olla juridisesti pätevä pohja, pitää huolehtia tietosuojasta, pitää huolehtia henkilötietojen käsittelystä, pitää huolehtia siitä, että henkilöstö tietää, mitä ne tekee. Sen pitää olla suunniteltu huolella ja ennen kaikkea olisi hyvä, että se otetaan käyttöön ensin niissä vaiheissa, missä otetaan ihmisten kuormituksesta pois tällaiset rutiinimaiset työt, missä se on hyvä tällä hetkellä. Tämä on syy minkä takia luotetuossakin me ollaan keskitytty nyt tekoälystrategiaan, eli hallittuun tekoälyn käyttöönottoon. Jos tuntuu siltä, että tekoäly on peikko, niin kuin monella on se, että katsotaan vuoden päästä, 2 vuoden päästä, en mä nyt lähde sitä tekoälyä käyttöön ottamaan. Tämä ei ole hyvä ajatus, niin kuin viittasin tuossa aiemmin. Me jäädään kilpailussa koko ajan jälkeen, tekoälyä pitäisi ottaa käyttöön, mutta se pitäisi ottaa hallitusti. Jos et ehdi opiskelemaan, ehdi tutustumaan aiheeseen, kannattaa ottaa joku, joka opastaa siinä käyttöönotossa eteenpäin. Meiltä ei saa superpromptia, jolla ratkaistaan yhdellä kertaa kaikki kasvuun liittyvät ongelmat, mutta meiltä saa järkevän, tehokkaan käyttöönoton ja siihen liittyvän tiekartan tekoälyn käyttöönottoon. Eli kun tekoäly otetaan käyttöön, meidän on pakko se ottaa käyttöön, jos me halutaan pärjätä, mutta se kannattaa tehdä fiksusti, koska silloin siitä on hyötyä ja se vapauttaa ihmisten energiaa, ihmisten aikaa siihen, missä me ihmiset ollaan hyviä. Tässä lyhyt pallopuhe tekoälystä. Kiitos. Kiitos Marko, ja vielä tosiaan voi laittaa keskusteluun noita kysymyksiä tai kommentteja, ja
Kaijukselta ja Pirkolta kommentit. Joo, kiitos Marko, tosi hyvä katsaus niin kuin tekoälystä, ja tämähän on ihan selvää, että me kaikkien niin kuin julkisten organisaatioidenkin pitää entistä enemmän vielä paneutua siihen tekoälyyn, ja täytyy sanoa, että kyllä meillä on siihen herätty, ja varmasti jokainen käyttää jo jollakin tavalla tekoälyä, joku tosi paljon ja joku vaan ihan pikkirikkisen, mutta tämä tulee vauhdilla. Mun kommentti liittyy oikeastaan siihen työperäiseen maahanmuuttoon, mistä Marko mainitsit tuossa, että unohdettiin oikeastaan omassakin esityksessä lisätä siihen työ- ja koulutusperusteinen maahanmuutto, mikä on erittäin tärkeä nimenomaan, niin kuin sanoit, että Suomi ei ole niitä houkuttelevimpia maita, johon ulkomaalaiset. Mutta täällä on kuitenkin jo tuhansia opiskelijoita Jyväskylässäkin ja täällä Keski-Suomessa, jotka mielellään jäisivät tänne töihin ja rakentamaan tänne elämäänsä, mutta niitä työpaikkoja ei vaan ole. Ja täällä ehkä se työnantajienkin ehkä jonkunlainen asenne, ennakkoluuloisuus ja semmoinen outous ulkomaalaistaustaisia kohtaan niin on vielä aika yleistä, ja siihen pitäisi myös tehdä jotain. Mutta oppilaitokset on hirveän kiinnostuneita kyllä auttamaan tässä myös, että kuinka heidän ulkkarit saataisiin tänne sitten niinku töihin ja lisäämään sit niitä meidän yhteisöverotulojakin sitten. Ja mitäs vielä piti sanoa? No, annetaanpa sulle puheenvuoro. Mulla jäi... No joo, tuossa Marko mainitsi tämän tekoälysäädöksen ja sieltä tuli artiklaakin, mutta siis ja GDPR alkaa olla nyt porukalle tuttu. Mutta tosiaan tämä tekoälysäädös, minkä EU on asettanut, siis se ei ole mikään suositus, se on siis pakottava kokonaisuus, se on tullut jo voimaan. Mutta se tulee tietysti vaiheittain voimaan. Tällä hetkellä siellä tulee eri kohdissa asiantuntijat tietää vielä paremmin, ketkä on tähän perehtynyt, mutta nimenomaan nythän meidän pitäisi yhdessä miettiä, että miten me tehdään tästä muun muassa kilpailuetua täällä Keski-Suomessa. Millä tavalla me voitaisiin olla tässä eellä, että nyt kun nämä suositukset tulee tuomaan, mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä, millä tavalla saa mitäkin tehdä. Mehän tiedetään niin kuin näistä konkreettista asioista, että siellä tulee olemaan muun muassa tämmöisiä asioita, että kouluissa ja työpaikoilla ei saa käyttää tunteiden tunnistamista. Joitain tämmöisiä asioita on kielletty ja siellä on erilaiset tasot, mutta kuinka hyvin meidän yritykset on kärryillä tästä tekoälysäädöksestä, joka on jo voimassa, tai sitä datasäädöksestä, joka muun muassa siellä myöskin on, miten data pitää kaikille avata. Niin nämä on tämmöisiä asioita, että jos me ollaan pikkusen jäljessä tämän tekoälyn käyttöön ottamisessa, niin nyt kun näitä säädöksiä ruvetaan toimeenpanemaan, niin miten me voitaisiin ollakin yhtäkkiä edellä ja tuottaa kilpailuetua. Kyllä mä uskon, että se mahdollista on. Ja tämä meidän elinvoimakeskusuudistus, joka nyt toimeenpannaan sitten vuodenvaihteessa, niin sehän on semmoinen momentum lähteä myös miettimään näitä asioita, että voisiko niitä tehdä fiksummin, järkevämmin ja tehokkaammin, vaikuttavammin. Kyllä, mutta sen mä sanon vielä viimeisenä, että tekoäly on jo trendisana ja iso megatrendi, mutta niin kyllä pitää saada vähän muutakin lihaa luitten ympärille kuin pelkällä tekoälysanalla hengittää, että uusia innovaatioita kaivataan aina. Hyvä. Kiitoksia kaikille puhujille. Tosi hyvää. Viimeisenä tässä pieni mainos, että meillä on 15.9. kello 10 tämmöinen AI-strategia-seminaari. 15.8. anteeksi, joo. Eli 15.8. kello 10 tämmöinen AI-strategia-seminaari, niin laitetaan kaikille ilmoittautuneille siihen kutsua ja tärkeää näkee niin kuin, muuten tämän videon, niin laitetaan linkki tuohon alapuolelle. Niin, kiitoksia kaikille kuulijoille ja hyvää kesän alkua. Kiitos. Kiitos.